Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Jee! Mom! Tänään on odotettu video, nimittäin tänään me maistellaan joulukalentereita ja testataan, että mikä on vuoden 2019 paras syövä joulukalenteri. Kyllä, ja me ollaan yritetty ottaa sellaisia kalentereita, mitä me ei ole maistettu. Me ollaan tehty tätä videoa aika monta kertaa, joten se on todella hankalaa. Mutta meillä on tässä nyt useampi kalenteri, mitä me ei olla ikinä maistettu. Kyllä. Ja yritettiin näissä sitä, että ei olisi sellaista perussuklaakalenteria, missä on sitä perussuklaata. Tätä mä toivon, että missään näissä ei sellaista ole. Ja meillähän on täällä muun muassa jäätelökalenteri. Paljastan sen jo tässä vaiheessa, koska sitä me odotan kaikista eniten. Kyllä. Meillä on myös hillokalenteri. Kyllä. Todella mielenkiintoista. Ja ennen kuin me aletaan maistelemaan näitä joulukalentereita, niin tahdon mainita, että nyt, jos et ole vielä tilannut tällaista ihanaa jouluhupparia, joka on mun suunnittelema, mun joulukaupasta, niin kannattaa tilata se nytten, koska sit sä saat sen ennen joulukuuta, ja sä voit pukeutua siihen ja katsoa mun joulukalenteria sitten, kun se alkaa. Kyllä, kun meilläkin on nää sitten päällä. Mutta otetaanko nyt ensimmäinen kalenteri? Kyllä, ja tehdäänkö me taas silleen niin kuin aikaisemmin, että maistetaan ykkös- ja kakkosluukku? Kyllä, me maistetaan vain ykkös- ja kakkosluukku, joo. Koska jos, sitten... Niin. Jos et sä halua spoileria sun kalenterista, sä voit skipata sen kohan, mutta maistetaan aina vain eka ja toka luukku, niin sitten tavallaan se loppukalenteri jää yllätykseksi. Aloitetaanko tästä? Aloitetaan. Eli ensimmäisenä meillä on täällä tämän näköinen joulukalenteri. Hänellä ei näytä ehkä olevan laisinkaan. Mutta tuolla on ihan sikan kaikkea erilaisia. Kyllä, eli tämän otin sen takia, koska täällä on paljon erilaisia, ne näkyy osa tässä etupuolella jo, ja sitten osa on tuolla takana. Täällä on siis, näkyy Dummaja, Skittles, Mentos, Marabu-suklaata, siis ihan sikan kaikkea erilaisia. Mä en ole ennen nähnyt, ja musta on jännittävä, koska tuossa on niinku eri brändien, joo, suklaita, niin toi on aika silleen erilaista. Niin on. Nyt avataan se. Täällä on ykkönen. Okei, se lähtee ykkösluukku. Ja sieltä paljastuu niinkin jännit, annaks tää mulle? Mä saan Dumlen vai? Mä saan Dumlen? Mitä sä valitat? Se on hyvää. Kakkonen on tossa. Ah niin onkin. Vaihdetaanko? Mikä sieltä tuli? Hyi, mikä toi tää on? Tää on purkka. Onks purkka? Ok, no mä sen mennä. Meidän olisi avata myös joku tämmönen isompi. Mä avataan nytten, ok, perutaan puheemme. Eli jos et sä haluat tietää, mitä tässä isossa 2-1 luukussa on, vai millainen 2-4 luukku on? Älä ei katsotaan 2-4, se on tyhmää. Okei, avataan nyt 2-1 luukku. Koska mä haluan nähdä muutakin kuin tällaista pikkurusinaa. Okei. Me ei voida muuten arvioida tätä kunnolla. Tauppois tänne sisälle. Koska sä et osaa avata näitä. Mulla on paha mieli. Mä ajattelin, että... Tää ei tuu täältä ulos. Mä en legit saa tätä ulos täällä. Trash! Mä avaan uuden vielä. Nekku, maailman tyylisin oikeesti, syökö näitä joku? Nää on vaan sellasii koristeita, mitä laitetaan pöytään, kukaan ei koskaan. Nyt mä avasin luukun 13, mä avattiin sittenkin yhteensä 4 luukkua. Sieltä tuli tällainen joulupukki. Nyt me tehdään niinku näiden perusteella meidän mielipide tästä. Eli, mikä on sun MP? Mä en aina maista tätä purkkaa, Dumlen mä tiedän mitä se maistuu ja... Mä tiedän myös miltä tämä maistuu. Mä tiedän myös miltä se maistuu. Niin mäkin. Mutta se mä en tiedä, mun täytyy maistaa. Nyt lähtee pukilta pää. Miksi tässä ei niinku... Musta tuntuu, että pitäis avaa näin kaikki luukut. Miksi tässä ei oo mitään näin, mitä tässä on kuvassa, paitsi Dumle? Siis nyt kun mä niinku... Mä aluksi olin silleen tohkeessani tosta kalenterista, että vau, että paljon eri brändien suklaita. Mut nyt kun mä katon tää valikoima, mitä tossa on, niin tossa on oikeastaan semmoista kaikki karkit, mitä mä en koskaan melkein vastais kaupasta. Sen mä haluan sanoa, että tässä on yllättävän paljon. Tässä on enemmän niin kuin isoja luukkuja kuin pieniä. Täällä on oikeesti niin kuin aika isoja luukkuja. Mut se johtuu siitä, että siellä on just noita patukoita. Niin, mut siis sehän on just hyvä, että se ei ole vaan semmonen pieni neliösuklaapala. Legittävän purkan kokoinen suklaapala, silleen siitä tulee vaan paha mieli. Se on mun mielestä plussaa ja mun mielestä on silleen kiva, että se ei ole jotain tiettyä. Esimerkiksi joku vain pelkkää Dumlea 24 päivää, vaan tässä oikeesti saa niin kuin erilaisia, eri kokoisia herkkuja. Nää ei nyt ei ollut mikään paras nämä luukut, mitkä me avattiin, mut jos haluaa sellaista monipuolisuutta, niin siitä mä antaisin täältä kyllä pisteitä. Mä annan monipuolisuudesta kyllä joo pisteitä, mutta siis toi valikoima, mitä tuossa on noita karkkeja, niin se ei ole mun mieleen henkilökohtaisesti. Ja tää kuva loppujen lopuksi on aika tylsä, kun tässä, miksi niinku, tai silleen niin mä en ymmärrä sitä, että
Joo, että tässä näkee heti, mitä siellä on. Mutta sä nähdään täältä toiselta puolelta. Mä haluaisin, että tässä olisi joku kiva kuva, mikä silleen olisi silleen kiva esillä. Tuossa koska täällä kuitenkin toisella puolella näkyy jo, että mitä siellä on, niin silleen, miksi molemmilla puolella pitää näkyä, mitä siellä on? Joo, ja mä haluaisin niinku tietää, että kenen toi on. Se ei jotenkin yhtään selviä tästä. Mä en tiedä, mutta on nostettu Stokkalta. Mä en tiedä, voiko tää olla joku heidän niin kun, ruokabrändinsä tekemä kalenteri, mihin on pystynyt kokoamaan näitä eri brändejä suklaata. En tiedä. En tiedä. Mä oon jotenkin, mä annan tolle 3/5, koska mä en oikein osaa sanoa silleen, mitä mieltä mä oon. Mä annan tolle 2/5. Hyvä idea, että on yhdistetty eri brändejä suklaata, mutta toteutus ei ole mun mieleinen. Mikäs kalenteri otetaan seuraavaksi? Mä haluan tämän, koska mä haluan nyt paremmin mielen tämän äskeisen pettymyksen joo. jälkeen. Ja eli täältä mä luulen, että tää tulee jotain hyvää. Kyllä, ja tää on Marabuun Oreo-kalenteri. Ja mä en niin kun, koskaan aikaisemmin nähnyt mitään tällaista. Se on ilmeisesti uutuus. Keksikalenteri. Ensinnä, ennen kuin avataan luukku, täytyy sanoa, että todella kivan näköinen tämä. Tykkään tästä kuvasta. Nätti kuusi, tällai simppeli. Mun mielestä on tällai kivan näköinen. Mukava, erittäin brändillä tyypillinen. Joo, ei mitenkään supersisustuksellinen. Eli avataan täältä nyt ykkösluukku. Vitsi, mulla tekee mieleen avata 11 luukku. Kato kuin iso se on. Mä avataan myös yksi. Mä avataan sittenkin muutos. Mä avataan randomisti jotain luukkuja. Koska mun mielestä ykkönen ja kakkonen on aina semmonen pieni ja pettymys. Okei, mä avaan 11 luukun. Mä avaan ykkösen. Mut vähän kyllä tyylistä. Ei oo, tää on Oreo-kalenteri. Totta kai sieltä tulee Oreoita. Niin, täältä tuli Oreoita. Sitten tässä on Chocolate Candy Bar Oreo. Mä haluan maistaa tätä. Tää vaikuttaa kivalta. Tää on hyvä ekaan luukkuun. Tää näyttää täältä, tää näyttää peffalta. Mä haluan kans maistaa sitä, sä oot kyllä maistaa mieluummin tätä. Todella hyvää. Nom. Olipa hyvää. Suklaapäällystä ja sit siellä sisällä on paljon Oreo-tahnaa ja Oreo-keksipaloja. Se oli ihan sika hyvä. Avataanko vielä yksi? Joo, avataan yksi. Okei, okay. Täältä tuli joku erilainen. Eli nyt tällainen pieni sininen käärä. Hasselnöt. Okei, okay, se tuli tällainen. Mä puran sen puolet. Joo, koska mä haluan kyllä puolet. Mm. Annatti puolet mun täytteistä täältä. Se oli tyhjä. Nannaa. Hyvää. Okei, mä kiljun. Mä itse tykkään todella paljon Oreoista, joten mä tykkään kaikista Oreo-aiheisesta. Joo. Niin, mun mielestä tää on erittäin hyvä kalenteri. Tässä on muutamaa erilaista, eli ei sellaista suurta vaihtelua, mutta mun mielestä tarpeeksi. Joo, siis toi on silleen, että jos sä oot Oreon ystävä, jos et sä ole, niin sitten älä osta, koska kaikki tässä on Oreota. Silleen kiva, että noi on kaikki kuitenkin erilaisia. Olisi kiva tietää, että paljonko se loppujen lopuksi on erilaisia niin kuin karkkeja. Mutta on hyvä, että siellä on just niin kuin erilaisia tollaisia, että on keksejä. Ja sitten on tollaisia suklaamunia ja sitten on niitä suklaapeffakarkkeja. Mm. Ja mun mielestä on hyvä, että tuossa on niin kuin oikeasti vaihtelua. Niin. On samaa mieltä. Ja mulla tuli heti semmoinen olo, että mä haluan tän kalenterin niin kuin itselleni jouluksi. Sä voit saada sen. Kiitos. Mutta mä sanoisin, että 5/5 tämä kalenteri. 5/5, todella hyvä. Seuraavaksi meillä on täällä hillokalenteri. Tämä on niin ikään Stokkalta ostettu. Mm. Ja tää on siis, täällä on hilloa. Hilloa. Okei, nyt avataan. Jännitys tiivistyy. Okei, hieno. Hienon näköinen. Saa hienosti sen pöydälle. Älä. Tää painaa ihan sikana. Niin painaa. Seinälle tätä ei kannata ripustaa. Ei. Nyt otetaan ykkös- ja kakkosluukku vaan. Joo. Eli teillä on ykkönen. Missä on kakkonen? No mutta ootko tänään minä siinä puhutaan. Älä. Mulla tuli semmonen, että mä haluan croissantteja. No nyt ei oo croissantteja. Niin, mut mietis aina joka aamu kun avaa tän, sit se ois croissantin eten. Hänellä on jotain vaikeuksia tämän joulukalenterin avaamisessa. Siis mulla on tänään vaikeuksia olla tässä videolla, koska mulla on tällainen penkki ja sen päällä tyyny, että me oltais saman korkuisia. Tää on maailman liukkainen, mä oon näin. Meinaan luissua koko ajan, mä yritän vaan niin kuin pysyä tässä ja pitää itseni paikallaan, että mä en tipu. Minä sain mansikkahillon. Tämän nimi on Confiture Bonne Maman. Maman. Onks tää? Se näyttää appelsiinilta. Vai onks toi mango? Mangues.
On! Mangohyllo! Siis tää, nää on tämmösiä sopivan pikkuruisia. Just esimerkiksi ostat 24 croissanttia silleen, että sulla on joka aamulla croissantti. Ja sitten sä avaat sen. Tossa näkyy, että mikä se on. Tossa on niinku kuva, jos et sä ymmärrä tätä kieltä. Voisin sanoa sellaisen vähän käytännöllisenä, mihin tätä hillokalenteria voi käyttää. No. Jos sä olet ihminen, joka syö puuroa aamulla, tai sä tykkäät puurosta ja haluat tai jaksat joulukuun ajan tehdä itsellesi joka aamu puuroa, niin niitä on ihan superhyvä kalenteri sulle, koska sit sulla on joka päivä, sä voit laittaa eri hillon sinne puuroon, niin sit tulee tosi kivaa vaihtelua. Aha. Ja mä itse ajattelin tehdä näin, että joulukuussa mä teen joka aamu puuroa ja sitten laitan sinne hillon. Ja tästä kyllä riittää niinku tosi hyvin kahdellekin. Niin riittää. Puurohillat, joten tämän voi ostaa yhteiseksi vaikka jonkun kanssa. Eli hieman marmelaadia. Mä otan vaan tosi vähän. Mäkin. Nam! Mä en maista sitä. Onpa hyvää hilloa. Tänään todella tehdään, hyvää hilloa. Tänään tehdään lettuja. Maistuu tosi laadukkailta hilloa. Siis niin maistuu. Joo, älä. Silleen, et sä tarvista puuroa, sä voit vaan syödä tän hillon näin. No siis tääkin käy oikeesti. Ihan sika hyvää hilloa, oh my god. Mä en oo pitkäaikaa syönyt näin hyvää hilloa. Tämä on sika hyvä kalenteri. Sen mä sanon. Tää hillo on tosi maukasta ja laadukkaan makuista. Nää on söpöjä purkit. Näitä voi hyöty käyttää sen jälkeen. Kyllä, siis just meinasin sanoa, että jos on vaikka lapsia tai tietää joku lapsen, niin tostahan voi askarella vaikka mitä. Mm. Näitä saa vaikka söpöt sellaiset, tiedäks, että tekee tohon reijän ja sit pesee nää kaikki ottaa etiketit pois. Sit niin saa myös jouluvalot aina jokaiseen, tiiäks? Ala. Siis sen laittaa yhden ledin, niin sit saa semmoset söpöt jouluvalot. Tai sit pesee pesukoneessa ja sit tänne voi laittaa ihohoitotuotteet, kun lähtee matkalle. Totta! Erittäin hyvää! Tämä on kivan erilainen, tyylikkään näköinen. Ja tää mun mielestä on superhyvä. Joo, ja jotenkin tälleen niin kuin aikuisena ok, rakastan edelleen suklaakalenteria. Mm. Mutta kuitenkin kaipaa hieman vaihtelua, koska on kuitenkin 24 vuotta. 25 vuotta. No 24 joulua vasta ollut. Niin, niin sitten on syönyt ihan tarpeeksi suklaakalentereita, niin sitten jotenkin kaipaa jotain sellaista erilaista. Kyllä. Tää on mun mielestä tähän mennessä paras kalenteri. On. Tää on ehdottomasti se, minkä mä en ottaa itselleen. Mut niin kun, vau. Mä en muista, onks meillä ollut tätä aikaisemmin. Mun mielestä meillä ei ole ollut tätä aiemmin videolla, mut viime jouluna mulla oli tää kalenteri ja mä aina välillä kuvasin Instastoriin pätkää, kun mä avasin sen. Mitä sieltä tuli. Ja et mitä sieltä tuli, joten varmasti saattaa olla teille hieman jo tuttu, mutta tää on siis tällainen lakritsikalenteri. Kyllä, tää on todella tyylikäs. Tää Kyllä. on niin kuin sisustuselementti. Tää on niin kuin visuaalisesti eniten mua, joten siksi mua. Niin siksi, Le mua. niin siksi mä tykkään tästä kalenterista. Plus, että vaikka lakritsi ei ole mulle, mä oon sanonut tyyliin, mä sanon jollain videolla, että lakritsi ei ole tie mun sydämeen. Mutta siis lakritsi, joka on päällystetty suklaalla ja kaikilla nannalla, niin se on tie mun sydämeen. Niinpä tietysti. Joten mä tykkään näistä lakritseista ihan sikana. Ja tää on kiva, koska näistä tulee aina kaksi sisällä. Niin tulee, joten tää on kans vähän niinku sellainen tosi hyvä pariskuntakalenteri. Kyllä. Jos haluu hommata yhteisen. Ykkös- ja kakkosluku tavattiin. Ja tää on siis melko hintava tää kalenteri. Joku 40 euroa. Niin, sitten se voi olla just hyvä homma tai niinku yhteiseksi. Tää on mun lemppari kyllä, tää Dark Seasalt. Mutta on... En mä tätä halua, mä haluan ottaa toisen siitä. Älä yritä. Nää on hienoja. Niin on tällaisia pronssipalloja. Ne hohtaa. Ne ovat aitoa pronssia. Tää on classic salt et caramel. Ei mun lemppari, mutta kyllä tää menee. Tää on yksi mun suosikeista. Sitten on tumma suklaa ja tää on merisuola. Vaikka en tykkää tummas suklaasta, niin tää on oikeastaan aika hyvä. Mm. Sitten meidän mielipiteet. Mä annan tolle kalenterille 5/5, koska se on mun kaikkien aikojen suosikkikalenteri. Mun tekis mieleen antaa 4/5, koska mä oon kyllästynyt siihen. Mä voin paljastaa, että me syötiin 11. Sitä ei tullut paljastaa, siis koska vahingossa me ostettiin kaksi tuolla samanlaista kalenterilta videota varten. Me ostettiin se toinen joskus varmaan 2 kuukautta sitten heti kun ne tuli myyntiin. Joo, ja siis tai oikeastaan mä olin ajatellut sille, että se toinen olisi mulle sellainen niin kuin oikea kalenteri ja toinen olisi tätä videota varten. Että sit mä voisin avaa sitä niin kuin silleen järjestyksessä. Mutta
Mutta sitten kävi tällainen tilanne, että me oltiin yksi ilta, me oltiin ensin syöty pizzat ja me oltiin silleen, että nyt tekee mieli jotain makeeta. Me revittiin se auki silleen, me ei edes avattu niitä lukkoja näin nätisti, vaan me vaan niin kuin makean himossa, me vaan revittiin se kokonaan tälleen näin auki ja otettiin ne pussit pöydälle näin ja syötiin niitä. Sen jälkeen oli niin paha olo, joten älkää tehkö. Joo, se ei ollut mun niinku semmosia ylpeämpiä hetkiä. Joo, se oli heikko hetki. Joo, niin sen takia mulla on semmonen olo, että mä oon vähän niinku over it. Mutta jos mä yritän niinku ottaa itseni pois tästä tilanteesta, niin mun mielestä on tosi kiva. Jos sä oot lakritsin ystävä, on ehdottomasti mun mielestä se rahan arvoinen. Se ulkonäkö on hieno ja se tuote siellä sisällä on laadukas. Siellä on monipuolisesti eri makuja. Ja mä tykkään sit tosi paljon. Siellä on myös semmosia niinku laku. Joo, se on muistaakseni kaksi sellaista lakupötköä. Joo. Erilaista. Ja mun mielestä toi on kiva just sen takia, koska noi sopii tosi hyvin kahvin kanssa nautittavaksi. Niin mun mielestä toi sopii hyvin aamukahvipöytään. Ottaa sit sieltä, jos se on itekin vaikka ne kaksi. Kyllä. Niin menee hyvin aamukahvin kanssa. Mm. Seuraavaksi meillä on vuorossa Fun and Fruity Frozen kalenteri. Lilliputti. Tää on siis Disneyn Kitchen kalenteri ja tässä ei ole lisättyä sokeria. Tää on 100% natural ja tämä on tehty oikeista hedelmistä. Jännittävää. Mielenkiintoista. Hyvä, että on tullut tollasia. Kyllä. Koska sitten jos ei halua antaa omille lapsilleen joka päivä hirveästi sokeria. Siinä on sinä ja minä. Onks mä tää? No, kiva, mä oon Elsa. Sä oot coolimpi. Mä oon pisamalatta. Anna myös cool. Nyt maistetaan ykkös ja kakkos, koska tässä on kaikki samankokoisia. Tuolla eli varmaan ykkönen. Kaikissa on siis samaa. Ei oo varmasti samaa. Mä luulen, että on. Mitä? Vai on? Mitä? Jee, mä sain karkkia. Siis ilmeisesti siinä on mukana. Tää lukee. Täällä on fruit snacks, hedelmäsnäkkejä, leluja ja lautapeli. Se lautapeli näköjään on tässä 22 luukussa. Ja noi lelut on vissiin vähän niinku niitä pelinappuja. Joo, tässä on niinku... Okei, tää on aika kiva tämmönen monipuolinen. Siis, täällä on siis samoja herkkuja kaikki. Onks niitä monta? On, mut sä voit kyllä syödä. Täällä on 5. Mä en osaa päättää, onks nää pahoja vai ei. Mun mielestä ihan hyvää. Koostumus ei kiva. No tää on niin tähdenmuotoisia. Vähän niinku maistuu hedelmäkarkilta. Ei kun se on tuolla sisällä. Niin on. Eli vasta sen jälkeen, kun sä oot syönyt koko kalenterin ja avannut kaikki luukut, eli 24. päivänä, koska joulukalenteria ei saa avata etukäteen. Sanomme. Ja sit lopuksi tuolta saa sen, tai ilmeisesti vissiin tää pohja saattaa jopa olla se pelilauta, joo. Pitää leikata sitten. Joo, se näkyy tuolla taustalla. Ja näköjään näissä, kun sä avataan luukun, niin täällä on aina joku kuva. Täällä on Elsa, täällä on noin kaikki. Aika hienoja nämä kuvat. Niin on. Mun mielestä on kiva niin kun yhdistelmä, just tää tavallaan peli ja sitten tossa on noit herkkuja. Mun mielestä tässä saa vähän niin kun enemmänkin hyötyä irti, you know. Siis mun mielestä tää on tosi kiva tällainen, että jos tykkää tällaisesta Frozen-räjähdyksestä, niin sitten tää on kiva. Mutta mun täytyy sanoa siis se, että toi positiivinen voisi sanoa jotain negatiivista, mutta oikeastaan voisi sanoa positiivista. Et silloin, kun meidän lapsuudessa, muistaakseni aina oli kalenterin toisella puolella jotain, väritä tästä tällainen kuvia, sit se oli tuli joku joulupukin kuva. Ne oli niin huo, koska ne oli aina samantyyppisiä. Niin. Ja älä. Niin tässä on oikeesti sille, että tässä on mielenkiintoinen peli. Tällainen idea. Ja toi peli voi jäädä silleen vuosiksi. Niin voi. Varmasti, jos sitä pitää hyvänä. Mun mielestä on tosi kiva, innovatiivinen. En ole ikinä nähnyt tämän tyylistä kalenteria. Jos mulla olisi lapsi, mä varmaan ostaisin tämän sille. Hei, olen Ola. Hei, olen Elsa. Jäädytään sinua. Soitsin Elsan. Libi. Mä annan 5/5. Tää oli hauska. Mä annan 4/5, koska namit olisi voinut olla pikkasen parempi. Sitten meillä on Suomi Liiga lätkäjoulukalenteri. Tästä olen kaikista vähiten innoissani, mutta ihanaa, että on tullut nyt tällainen jääkiekkokalenteri, koska ei koskaan aiemmin ole ollut. Mun mielestä tämä sopii hyvin niin kuin suomalaisuuteen. Kyllä. Koska me olemme jääkiekkokansaa ja tää näyttää hienolta tässä takaa. Okei, onpas nyt luksusta. Mitä hittoa, kato! Oh my god! My god! Siis
Ai, ne on kahdella puolella. Ah, niin ne ei mahtunut yhdelle puolelle. Siis ne... tässä on täällä takana ja täällä edessä. Tää näyttää joka suuntaan kyllä, että tää on maailman kuulein. Siis joulukalentereista voisi olla paljon enemmän tällaisia 3D-juttuja. Niin, ja mä tykkään siitä, että musta tuntuu, että nyt on ruvettu enemmän panostaa myös siihen, miltä se kalenteri näyttää. Niin mikä on. Mun mielestä on tosi tärkeää. Siis tää on oikeesti varmaan yksi kuulemista joulukalenterista, mitä mä oon ikinä nähnyt. Tässä ei myöskään paljasteta, että mitä täällä sisällä on etukäteen. Paljastetaanpas tässä. Eli siis tässä oikein lukeekin 3D. Ah, wow. Mukana keräiltävät pelaajahahmot sisältää 3 kappaletta yllätyksiä. Sisältää 21 kappaletta suklaamakeisiä. Noi suklaamakeisiä näyttää hyvältä. Oh my god. Revi tänne auki. Tässä... näyttää hyvältä. Ne on jotain tällaisia futkeja. Älä maista ennen kuin mä oon ottanut omani. Makeinen on ne suussa. Nielaisin sen jo. Okei. Okay. Me ei saatu vielä yhtään noita keräilyhahmoja, mutta me saatiin nyt suklaata. Eli tällainen punainen oli tämä pakkaus. En ole nähnyt näitä tällainen kaupassa. Tää on joku suklaa fudge. Mä veikkaan, että tää on Mars-tyylinen. No vähän. Ehkä vähän kiinteämpi koostumus. Täyteläinen. Siis mulla tulee enemmän tästä mielenteksi, että on toffee karkki. Joka on päällystetty suklaalla. Mulla tulee tässä mieleen marsipatukka. Hyvän kokonen. Niin kun... paljon syötävää. Kyllä, paljon syötävää jos yhdessä palassa. Hyvä suklaa. Mm-hmm. Tämä on erittäin cool. Ja jos tykkää yhdessä lätkästä, niin kiva, että siellä on nyt keräilyhahmoja. Kyllä, siis varmasti niin kun jokaiselle lätkän ystävälle kiva joulukalenteri. Kyllä. Itse en ole mikään suuri fani, joten... mutta voisin tämän suklaan vuoksi tämän syödä, kyllä. Kyllä joo, todellakin. Paitsi siitä tulisi surullinen mieli niin päivänä, kun sieltä tulee ne 3 niitä jotain keräilyä. No, mutta niitä on vaan 3 onneksi. Mutta 3 paskaa päivää joulukuussa. Mun mielestä on kiva, että sit se on semmonen, etenkin jos tykkää, niin sit voi odottaa, millaisen saa. Ihan sika hyviä kalentereita. Tää on 5/5. Ehdottomasti. Mäkin olen 5/5. Mä oon tosi silleen, impressed. Vaikea tokkaa mulle, mä voin kuvitella tämän todella kyllä, monelle mulle. Todellakin, todellakin. Oh my god, sit on meidän viimeinen kalenteri. Okei, viimeinen kalenteri. Ja ehkä arvaattekin, että mistä on kyse. Eli, tämä on täysin uusi. Tänä vuonna ensimmäistä kertaa saatavilla vanhan Porvoon jäätelötehtaan jäätelöjoulukalenteri. Ulkoapäin todella hieno näköinen, yksinkertainen muotoilu. Ja päällä oli tällainen... tämmöinen, joka piti sen suljettuna ja sen saa näin revittyä irti. Sisäpuoli, todella kiva kuvitus. Söpö. Joulufiilis niin kun välittyy tästä superhyvin. Kyllä. Tämä on todella suloinen. Tykkään kuvituksesta. Onko tässä kaikki luukut samankokoisia? On. Ja tätä tosiaan säytään pakkasessa. Tää joo. Voi olla vähän sulaa. Niin, koska se on ollut tässä pöydällä hetken. Okei, täällä on 2. Täällä on 1. Siis tämähän on hyvän kokoinen. Oh my god. Okei, mä oon shook. Todella hyvän kokoinen. Ja siis pisteet tästä, että tämäkin, siis tämä purkkikin, että tämä ei ole mikään yksivärinen purkki. Joo. Vaan tässä on tämä sama yhtenevä kuvio. Kyllä, ja tässä lukee päällä aina se maku, eli tää on sitruunasorbetti. Ja tää on mangosorbetti. Siis oikeesti hassu, että mulle tulee kaikki mangojutut, koska mä rakastan mangoa. Joten jotenkin yllättävää. Maistaanko eka sitä? Maistaan... joo, eka sitruuna. Okei, koostumus on sorbettinen. Tuoksu sitruunainen maku. Ekstra sitruuna. Mutta ei liian hapan. Siis maistuu juuri sille, mitä luotaan. Kyllä. Eikä taas tämmönen mango. Okei, mango. Odotan vielä enemmän. Okei, tässä koostumus on erilainen. Se on samettisempi. Tämä on samettinen. Mitä sä teet, Janne? Otan tätä tälleen hienosti, koska tämä koostumus on niin kiva. Ota se nyt siinä okay, päältä. Okay. Joo, tää on pehmeämpi. Tää oli semmonen rakeisempi. Siis tää on todellakin mango. Sitten piti tarkistaa oikein, että onks tää sorbetti, koska tää on todella jäätelöinen. Mut tää on tosi semmonen, tää vaikstu niinku... mut se ei haittaa, koska sulaneelta on... mangolta. Mä haluaisin löytää joku jäätelön. Kolmosluukku on suklaajäätelö. Mä haluaisin nyt näiden sorbettien lisäksi maistaa jäätelöä. Mun mielestä on tosi kiva, että... oi, mikä koostumus. Tää on erittäin samettinen. Mun mielestä on kiva, että tuolla on niin sorbetteja kuin jäätelöitäkin. Koska mä veikkaan, että nämä sorbetit on vegaanisia, niin sitten, jos on vegaaninen, voi syödä sorbetit. Ja sitten, jos asuu vaikka jonkun sekaanin kanssa, siis tää... hän voi syödä nämä. Tämä on kuohkeaa ja paksua, niin kuin mun tukka. Niin on.
Ja sehän hiukset maistuisi joilta ja ne maistuisi täältä. Mm. Oh my god, tää on niinku... Tää on jos mä ottaisin siis pautapilven, jos saisin pautapilveä. Siis tää on melkein niinku järkytettyä suklaamousse. Arvoin, että mä teen miksauksen. Oh, Mati, nyt tulee mango suklaa explosion. Kerro vähän sitruunan. Siis tässä on ihan sikana syötävää. Mä oon järkyttynyt. Tää on niin hyvää. Mä oon shokissa. Mä oon shokkitilassa. Musta tuntuu, että nämä kalenterit alko huonoimmasta ja meni koko ajan parempaan. Mun täytyy sanoa, että tää on ehdoton voittaja. Kirkkaasti. Niin kun, tämä on, siis tää on voittaja. Tää on oikeesti, tää on nyt 6/5. Tämä on, siis tämä on, me ei melkein ikinä sanonut, että mikä on 6/5. Tämä on koko idea, toteutus ulkonäköä myöten, päältä, sisältä ja näissä purkeissa, tuotteen määrä, monipuolisuus jäätelön ja sorbetin välillä, eri mauissa. Tuo jäätelö on ihan helvetin hyvää. Ja jos jotain niin kun kiinnostaa hankkia tää itselleen, niin näillä oli Instagram ja sieltä, siis se oli tyyliin just joku vanhan korva. Sä tilasit sen sitä kautta? Ei, siis mä ostin tän kaupasta, mutta siellä siis vanhan Porvoon jäätelötehdas, se oli joku tällainen se IG, niin sieltä löytyy kuva, missä on toi kalenteri ja siinä alla lukee myyntipaikat. Ah, okei. Okay. Koska niin, tätä ei myydä niinku... Kaikkialla. Mistä sä ostit tän? Siis mä ostin Sittarista. Joo. Tai supermarketista ja tätä löytyy just ainakin K-ketjun noista liikkeistä tai joo, kaupoista vai miten sanotaan, mutta mun mielestä ei kaikista, joten joo, kannattaa käydä sieltä katsomassa. Lämmin suositus. Muita kalentereita, jotka oli hyviä. Oreo ja sitten toi Liiga. Sä unohit Hillo-kalenterin. Siis tässä nämä kaksi on tän arvostelun ykköset. Mm. Jos mä ostaisin nyt jommankumman, niin mä ostaisin nämä kaksi. Jos mä ostaisin jommankumman, niin mä ostaisin silti molemmat. Mut mä oon overall todella shook, miten super hyviä. Mä annettiin monelle vitonen. Jep. Ja itse asiassa tuli mieleen, että jos haluaa kaksi olkalentereja, niin kato, tää on hyvä aamulla, kun sä vois laittaa hilloa puuroon. Ja jäätelöä ei kuitenkaan ehkä kannata syödä välttämättä aamupalaksi, tai miksei, niin sitten tossa saa sopivan iltaherkun, kun katsoo vaikka sitten tuolla on mukava lounaskalenteri, välipalakalenteri. Päivällinen. Voi elää koko kuukauden näillä. Pyhäni lilliputti haluaa vähän mangosorbettia. Laki on ihan silleen, miksi nyt ei ole koirien joulukalenteri, koska muistakseni... Ois pitänyt ottaa lakille maistettavaksi. Onko se pieni mangosorbetti? Lähdet kyllä tekemään mangosorbetista. Hyvä kuulittaa. Jaaai, ei makea mahan täydeltä. Vähän vaan. Oli hyvä. Niin. Jos sä et ole vielä tilannut mun kanavaa, kannattaa tehdä nytten, koska pian alkaa joulukalenteri, niin et sitten missaa luukkuja. Ei enää kauaa. Ei oo enää kauaa. Ja tosiaan linkki mun joulukauppaan, missä muun muassa löytyy nää kupparit sekä nämä kupit, niin linkki siihen löytyy tuosta alta sekä tuolta ylhäältä. Me nähdään ensi videossa. Se on hei hei hei. Ja hyvää joulun odotusta. Kyllä. Moi moi!